Tervetuloa hyvinvoinnin ja terveyden kulttuurin markkinoille ja erityisesti tervetuloa takaisin siellä niille katsojille, jotka nyt tuli katsomaan. Täällä me nyt käydään läpi tuossa myöhemmin kaikki näyttelijäasettajat, että minkälaista kulttuurihyvinvointia luodaan täällä Suomessa, minkälaisia erilaisia toimijoita on. Kulttuurihyvinvointia tarvitsee jokainen ja täällä me saadaan sitten selville, että mitä se on oikeasti sisällöltään. Ja nyt me mennään ensimmäiseksi tänne Raatikko-tanssiteatterin luokse. Tämä perinteinen kysymys, kuka sä oot? No, mä oon Jaakko Toivonen ja Tanssiteatterin Raatikon teatterijohtaja. Terve. Ja tämä äskeinen tanssiesitys, niin tämä oli osana teidän juttua. Haluaisi kertoa siitä lisää? Joo, siis tämä on meidän seniori-ikäisten harrastajaryhmä, tanssiryhmä, joka on tänä vuonna itse asiassa täyttää 10 vuotta. Ja tämä on siis ryhmä, joka treenaa kerran viikossa, joskus 2 kertaa viikossa ammattikoreografin opastuksella. Ja sinne saa liittyä mukaan. Ja siis näitte heidän teoksen äsken ja siis upeata hommaa. Minkälaista muuta kulttuurihyvinvointia teiltä löytyy? Miten te tuotte sitä esille? Onko jotain muitakin projekteja tai muita, että jos joku on kiinnostunut, joka ei välttämättä ole seniori, niin löytyykö jotain? No löytyy totta kai. Siis Raatikon tietenkin, pääosa toiminta on, että me tehdään lasten teatteria. Meillä on oma teatteri Tikkurilassa, just viime syksynä avautunut upeat tilat sinne. Ja meillä on 3-vuotiaasta eteenpäin esityksiä. Syksyllä mä tässä pääsen heti mainostamaan, niin ensimmäinen ensi-ilta tulee, on Risto Räppäijä, 10. syyskuuta tulee olemaan vauhdikas teos. Ja muutenkin kausi on täynnä ohjelmaa, me ollaan tietenkin tosi iloisia, että porukat taas pääsee teatteriin. Sitten Raatikolla on myös paljon kouluun, me mennään vetämään työpajoja, monesti liittyy näihin esityksiin työpajoja. Me ollaan oltu mukana muun muassa MEC-projekteissa, missä enemmän teineille vedetään koulussa projekteja. Et hyvin monimuotoista toimintaa. Tanssiminen on semmoinen, mitä mä en ainakaan mitenkään osaa, mutta mikä on sun mielestä semmoinen kaikista helpoin tanssiliike, että nyt ne, jotka katsoo myös striimissä, niin mikä on semmoinen, mitä niin kuin nekin osaisi tehdä, niin pystytkö opettamaan jonkun semmoisen? Mä laitan nyt sitä aika pahaa spottia tässä. No ei, kun itse asiassa, nyt heitän sulle sitten takas. Mä oon itse alan tekemään semmoista esitystä, joka tulee kaudella meidän kiertueteos, jonka nimi on Hyppynarutus. Ja mä mietin, että et Hyppynaru, joka on siis ainakin mun semmoinen lapsuuden lelu, niin mä en tiedä, mun on mukana Hyppynaru, haluatko sä kokeilla? Mä voin pitää sun mikrofonia, pääset heti testaamaan. Onko sulla vinkkejä, mitä No jos sä hypät aina semmoisen semmoisen pikku bounce-hypy siihen väliin, niin sä oot hyvän rytmin. Tak, tak. Niin kuin tak, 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 tak. Kato, se on yllättävän vaikeeta. Mutta hyvin sä teet vielä, koita kerran vielä. Ne pikku hyppy siihen väliin. Niin kuin. Hyppy, hyppy. Ratata, ratata. Yes, yes. Hyvin menee. Kiitos. Eli tää oli se yksi mahdollinen tanssiliike, mitä voi ainakin lähteä harjoittelemaan. No mun mielestä mä lähestyn aina tanssiin sillä tavalla, että tanssi voi olla joka päivästä liikettä myös. Et se ei ole välttämättä mitään tosi monimutkaista ja vaikeasti ymmärrettävää, vaan jopa hyppynaru, hyppiminen voi olla lähtökohta tehdä tanssiesitys ja lähteä itse harrastamaan tanssiin. Kiitoksia paljon teille. Ja seuraavaksi mennäänkin tanssin maailmasta. No ei itse asiassa kauhean kauas, nimittäin mennään musiikin maailmaan ja tänne Kelo Soundiin. Ja terve vaan. Haluatko kertoa, kuka olet? Hei, mä oon Kirsi Halainen ja oon äänitaiteilija. Ja oon kehittänyt tämmöisiä Kelosound-tuotteita, eli soivia keloja, joita voi ohjata tällaisen mobiilisovelluksen avulla. Soittaa luonnon ääniä, joita mä oon itse äänittänyt tuolla erämaissa ja luonnossa. Katsotaan semmoinen vähän demoksi, vähän mikkiä lähemmäs, niin kuuluu varmaan. Täytyy heti koskea. Tämä ei ole aitoa puuta. Kyllä se on ihan aitoa puuta. Se. Ai on vai? Kyllä, kelopuuta on. Ja se puu itsessään soi siis. Eli siitä puusta tulee kaiutin. Nyt se puu niinku resonoi. Ja jos sä laitat korvan sitä vasten, niin se vie sut sinne luonnon keskelle, mistä se ääni tulee. Mistä tämmöinen idea lähti, että tehdään ihan niinku puun sisälle tämmöinen äänimaailma?
No mun taideteoksista, että mulla on ollut paljon ääniinstallaatioita ihan ympäri maailmaa. Ja sitten ne ihmiset siellä taidenäyttelyissä rupesivat sanoa, että mä haluan tämmöisen kotiin ja sitten siitä se niin kuin lähti. Ja nyt itse asiassa me myydään aika paljon niin kuin vanhustenhoitolaitoksiin ja ikäihmisille palvelukoteihin. Ja ollaan myös kehitetty myös muita tuotteita, että meillä löytyy soivat saunat, missä saunan lauteet ja seinät soi ja värisee. Sitten siellä istutaan luonnon keskellä. Ja nyt tehtiin semmoinen myös äänijärjestelmä näkövammaisille myös, että tämmöisiä juttuja. Onko sitten olemassa jotain massiivisen isoja puita myös, että vai mitä kaikkia niin kuin erilaisia niin kuin kokoja tästä löytyy? Niitä on itse asiassa 3 kokoa, mitkä näkyy tuossa kuvassa, niin on niin kuin tämmöinen keskikokoinen ja nämä menee vähän niin kuin tilojen mukaan, että pienempiin huoneisiin sitten nämä pienemmät ja silleen niin kuin yksityiseen käyttöön. Ja sitten taas nuo isot on niin kuin esimerkiksi aulatiloihin tai johonkin tämmöisiin isompiin tiloihin sopivia. Ja niitä voi siis ihan halata ja tosiaan niin kuin koskettaa. No sä oot äänittänyt hirveän paljon luontoääniä ja muita, niin mikä on sitten sulle semmoinen erityinen lempiluontoääni, semmoinen, mitä sä rakastat kaikista eniten? No siis totta kai niin kuin tämmöiset järven rannalla olevat äänet ja linnunlaulut on niin kuin kaikista mukavimpia ääniä. Mutta kyllä mä sanon, että kun mä olin Norjassa äänittämässä valaita, niin se oli kyllä niin kuin aika silleen makeeta ja hienoa. Että sehän on niin kuin hienointa, että kun tapaa ne tai kohtaa ne eläimet siellä, missä ne on omassa elementissään, niin se on jotain semmoista niin kuin pysähdyttävää ja tajuaa, miten pieniä me ollaan tässä maailmassa, niin se on niin kuin tosi jees. Mutta karhu on kaikkien suosikki, kun se rupeaa murisee, niin siinä on jotain ja lapset menee ihan sekaisin siitä. Se on joku semmoinen tosi lasten suosikki erityisesti. Muistan itse asiassa joskus oli se hittibiisi, että mitä kettu sanovat tässä Fox Same, niin minkälaista ääntä kettu pitää? No kettu pitää semmoista huutavaa, että silloin kun sillä on kiima-aika, niin se silleen au, au, se on vähän koiramainen, että sitäkin löytyy ja monia muitakin eläimiä. Kiitoksia paljon ja nyt sitten, jos ihmiset haluaa tutustua tähän, niin, tai ehkä haluaa itselle tämmöisen, niin mistä ne hankkii semmoisen? No meihin voi ottaa yhteyttä, menee vaan kelosound.com ja sieltä kautta sitten yhteyttä meihin, niin laitetaan keloa tulee. Kiitoksia. Seuraavaksi mennään tänne Haagahelian puolelle. Terve. Eli tämä on nyt se tuttu kysymys, minkä mä oon kysynyt täällä muutenkin, että kuka sä oot? Hei vaan, eli Arni Tuomi Haagahelian ammattikorkeakoulusta. Täällä edustan Home Opera-hanketta, kun meillä on nyt reilu puolisen vuotta pyörinyt Haagaheliassa. Mikä tämä Home Opera-hanke siis on? Eli hanke on 2-vuotinen hanke, jossa mietitään tapoja, jolla kulttuurielämys, esim. Nyt sitten vaikka oopperassa käynti, voidaan tuoda digitaalisesti ikääntyvälle kotiin. Ja me keskitytään paljon siihen elämyksen sosiaalisuuteen. Et on tunnistettu, että on tosi kulttuurielämyksissä, kulttuuririennoissa käynti on tosi moninainen tapahtuma. Ja siinä tapahtuu, se on holistinen juttu. Se ei ole vaan, että katsotaan jotain live-striimiä telkkarista. Ja nyt me hankkeessa yritetäänkin katsoa ja tutkia eri keinoja, miten me voidaan tuoda semmoista vuorovaikutusta ja sosiaalisuutta siihen etänä koettuun digitaaliseen kulttuurielämykseen. Ja monta eri kokeilua tehdäänkin tämän tiimoilta nyt kevään ja sitten ensi syksyn aikana. Kuuluuko se vaikka just se, että kun se opera tulee se digitaalisesti, niin siellä kuuluu semmoista yskimistä taustalta ja kaikkea muuta tällaista? No ei, me yritetään ottaa ne parhaat puolet siitä muiden ihmisten kanssa katsomisesta, että ollaan pidetty paljon työpajoja ja työpajoissa usein tulee se, että kun ollaan katsomossa, niin aina mainitaan, että tulee joku 2-metrinen ihminen siihen eteen katsomaan ja se vähän ärsyttää. Tai sitten istuu vieressä joku, jolla on tosi vahva parfyymi ja se ärsyttää. Tai ääni on liian kovalla ja se ärsyttää. Et tietysti etänä kun koetaan, kotona kun koetaan, niin näitä kaikkia voidaan sitten itse vähän enemmän siihen voidaan vaikuttaa. Mutta sitten se muiden kanssa kokeminen, muiden kanssa siitä elämyksestä keskusteleminen, niin se on se, mikä puuttuu ja siihen me nyt etsitään ratkaisuja. Mitä mieltä niin kuin oopperataiteilijat itse on? Mä mietin vaan, että niin kuin joskus jos on vaikka joku teatteri tai joku muu, niin siinähän aika monesti koetaan, että se jotenkin katoo jotain siitä, kun se vie niin kuin just nimenomaan ruudulle. Niin onko tullut mitään niin kuin erityistä palautetta sitten itse oopperataiteilijoilta ja tekijöiltä? No
jonkin verran, että tässä meidän hankkeessa ollaan paljon siinä niin kuin asiakasrajapinnassa tai siinä, että katsojan näkövinkkelistä tätä mietitään. Mutta kyllä mä näkisin, että jossain määrin tämä, kun entistä enemmän tehdään eri suoratoistopalveluihin tai eri tavoin, ei vaan perinteisesti koettavaksi taidetta, niin se vähän muuttaa sitä taidemuotoakin. Ja esimerkiksi me tehdään tässä hankkeessa virtuaalitodellisuuteen suuntautuvia tämmöisiä kulttuurielämyksiä, niin se on hyvin erilainen elämys jo itsessään katsoa operaa tai teatteria virtuaalilasit päässä, kuin sitten siellä oopperatalolla tai vaikka kansallisteatterissa. Niin sitten se vaatii, että se taidemuoto, se sisältö, taidesisältö on myös sille katseluympäristölle vähän niin kuin räätälöity. Milloin sä näet, että tämä olisi niin kuin sit tulevaisuutta? Että silleen, että en mä tiedä, menisikö se niin, että kukaan ei enää mene normaali teatteriin, vaan katsoa kotoa, mutta mitä sä näet, millä aikajänteellä tämä liikkuu tietyllä tavalla? No kyllä varmaan aika liukuvalla aikajänteellä, että kyllä ehdottomasti teatteria ja niin kuin niitä live-kohtaamisia tarvitaan ja niille on, niin kuin, ei ne ole katoamassa minnekään, että tämähän on tuhansia vuosia vanha taiteen muoto, mutta varmasti siihen linnalle tulee entistä enemmän uusia tapoja kokea ja ne uudet tavat sitten vähän vaihtelee sen mukaan, että kuinka immersiivisiä ne on. Onko se vaan, että katsotaan jotain suoratoistoa kotikoneelta tai kotitelkkarista ja sitten siinä on erilaisia vuorovaikutuksen muotoja, niin kuin vaikka chattia, vai että onko se ihan, että koetaan jossain virtuaalitodellisuudessa. Nyt puhutaan paljon siitä metaversestä. Ehkä joku jatkumon ääripää voi olla, että koetaan kokonaan jossakin virtuaalitodellisuudessa joku juttu. Mutta varmasti kaikille on tilaa. Ja itse ainakin kannatan, koska mä oon niin laiska, että mä en jaksaisi mennä operaan, niin tämä voisi olla ihan matalan kynnyksen juttu. Mutta sitten jos jotain kiinnostaa tämä niinku, tutkia enemmän, tutustua enemmän, tietää tästä enemmän, niin mistä voi tietää? Eli Haaga Helia tosiaan koordinoi tätä hanketta ja meidät löytää ihan jos googlettaa Home Opera, niin sitä kautta ehkä parhaiten. Meillä on projektisivu suomeksi ja englanniksi. Paljon ollaan jo julkaistu asioita, havaintoja, oivalluksia, mitä hankkeen aikana on tullut. Niin on tehty niistä erilaisia tekstejä. Ja sitten myös tämän viikon lauantaina järjestetään yhtä kokeilua yhdessä Yleisradion ja Kansallisoopperan kanssa. Eli tehdään tämmöinen suoratoistoesitys, johon lisätään chattia ja tämmöistä kommenttiraitaa. Et siellä on kommentoimassa Sami Sykköä ja Minna Tervamäkeä. Ja chat-isäntänä on tämmöinen Sami Saikkonen, tanssi ja koreografi. Et tämmöinen, jos tämän viikon lauantaina ei ole vielä kalenteri täynnä, niin 7:00 eteenpäin Yle Areenasta voi osallistua tähän meidän kokeiluun. Ja osallistua chattiin myös. Kiitoksia paljon. Ja menkää tässä striimissä tutustua sinne. Tuo oli sen verran hektinen toi alku tuossa, niin tosiaan mä en muistanut esitellä kuka mä oon. Ja nyt se on hyvä esitellä, että tulee nämä sidonnaisuudet selville. Siis mä oon Juha Laitalainen, mä oon projektiassistenttina taiteen sulattamalla, johon me ollaan tuossa menossa. Seuraavaksi niin katsojat tietää, että mulla on iso puolueellisuus tässä, kun mä lähden haastattelemaan. Eli aloita taas vaikka sieltä Karosta. Me ollaankin nähty joskus tätä. Taiteensulattoma siis edistää positiivista mielenterveyttä taiteen keinoin, ja sä oot erityisesti siellä työpajapuolella. Niin mitä nämä taiteensulattoman työpajat pitää sisällään? Meillä on jokaisena arkipäivänä erilaista toimintaa. Maanantaisin kerrotaan meidän viikko-ohjelmasta maanantain maistiaisissa. Sen jälkeen tarjotaan luovaa taukoa, pari tuntista hetkeä, jossa saa tehdä käytännössä mitä vaan. Tarjotaan kahvia, teetä ja siellä voi maalailla, maalausvälineet on esillä ja sellaista maanantaisin. Tiistaisin meillä on luovaa kirjoittamista, joogaa, ensi viikolla alkamassa Mindfulness-väritysvaja, keskiviikossa taidetyöpajaa, torstaissa luovan ilmaisun työpajaa, on musatyöpajoja keskiviikkona ja maanantaina ja perjantaina uusi uutukainen käsityömuotoilutyöpaja. Mitä sitten nämä pajat, että jos joku haluaa tulla niihin, tai myös semmoinenkin kysymys, että minkälaisen ihmisen kannattaa tulla näihin työpajoihin? Meille saa tulla ihan kuka vaan. Ei kysellä diagnooseja tai yhtään mitään, vaikka ollaankin mielenterveysjärjestö. Täysikäisyys noin on sellainen, minkä ikäisiä kävijöitä nuorimmillaan on, mutta ei ole minkäännäköisiä ikärajoitteita. Vanhimmat kävijät on yli eläkeikäisiä. Ja eikö sähän aikaisemmin itse olet käynyt taiteensulattoman työpajoissa? Minkälainen kokemus se oli? Se oli ihana voimaannuttava kokemus. Niin sanottu toipumisorientaatio. Aloitin siis itse talossa joku 2,5 vuotta sitten kuntouttavassa työtoiminnassa.
osallistuin työpajoihin. Sen jälkeen kokeilin vähän työkokeilua ja nyt olen sitten ollut 3 kuukautta talossa töissä. Hienoa. Ja itse asiassa mun ei pitänyt haastella Elisaa, mutta mä haastelen kuitenkin. Niin, mindfulness, niin tämä on vain hyvä tuoda esille, että meillä on myös tämmöisiä uusiakin pajoja tehty ja luotu meille. Niin haluatko kertoa siitä? Joo, tämä tuli vähän yllätyksenä, mutta hei vaan, olen Elina ja olen ollut tässä taiteen sulattomalla myös työpajaohjaajana. Ja ensi viikolla alkaa Mindfulness, tämmöinen taideterapeuttinen väripaja. Siellä lähdetään vähän väriopin keinoin katsastelemaan hetkeen keskittymistä. Menkää sinne siis. Ei, kamera olikin siellä päin. Noin. Mutta sitten viimeisenä on Jarkko. Ja Jarkko, mitä sä teet taiteen sulattamalla? Mä oon taiteen sulattamalla hankepäällikkönä. Et meillä on juuri alkanut uusi hanke. Kokemuksesi on arvokas hanke, jossa pyritään laajan järjestökentän kanssa yhdessä kehittämään kokemusasiantuntijakoulutusta ja sitä kautta yhteistyössä saamaan valtakunnallinen opetussuunnitelma kokemusasiantuntijakoulutukselle ja sitten sen myötä pyrkii muodostamaan jonkinnäköisiä laatukriteereitä. Et halutaan taata kokemusasiantuntijoiksi kouluttautuville mahdollisimman laadukasta ja yhtenäistä koulutusta ympäri maan riippumatta toimijasta. Ja tämä hankehan on nyt aluillaan, niin kuinka pitkä tämä on yhteensä? Joo, tosiaan tämä hanke on alkanut nyt. Käytännöt jo alkoi 1,5 kuukautta sitten ja tämä on 24 vuoden loppuun, eli 3-vuotinen hanke ja STEAn rahoittama. Minkä näköisiä haasteita sä näet tässä hankkeessa? Toki nyt sä oot ihan aloittanut, mutta yleensä ne haasteet näkyy kaikista kirkkaimpin siinä alkuna, tai ainakin toivottavasti näkyy siinä alussa. No ehkä isoimpana haasteena näen sen, että kokemusasiantuntijakoulutusta ja kokemustoimijuutta ja kokemusammattilaisuutta on hyvin monenlaista. Ja tälle saralle voi kouluttautua monella eri tavalla, niin että me löydettäisiin sieltä sellainen yhteisymmärrys, että mitkä ne on ne ydinasiat, joihin meidän tulee keskittyä, jotta kaikki saa sitä laadukasta koulutusta, koska tarpeet on erilaisia. Et voi olla muutaman tunnin koulutuksesta useamman kuukauden ja satojen tuntien koulutuksia, että me löydettäisiin sieltä ne semmoiset palikat, joista me voidaan ruveta rakentaa sit sitä semmoista hyvää laadukasta koulutusta. Nyt jos tuolla striimissä on jotain, niin onko jotain ihmisiä, joita sä toivisit yhteydenottoja tai yhteistyötä, tai sit mitä sä haluaisit mainita niille, jotka on nyt kiinnostunut tästä, että todennäköisesti nyt on ammattilaisia eikä yksittäisiä ihmisiä? Joo, ehkä haastaisin kaikki ne tahot, joiden toiminnassa tai järjestöissä on erilaisia vertaistoiminnan muotoja, kokemusasiantuntijuutta, kokemusosaamista tai koulutatte, että ottaa rohkeasti yhteyttä taiteen sulattamoon ja laittaa minulle vaikka sähköpostia tai soittelee ja nappaa tuosta käyntikortin ja ruvetaan yhdessä kehittää ja katsotaan millaisia yhteistyömuotoja voidaan sieltä kautta löytää. Hienoa, kiitos ja heippa vaan teille. Ja sitten saavutaan taiteen pariin. Terve, tai oikeastaan mä tuon tuolle näin, niin ei tarvitse tuosta pöydän yli kurotella. Aloitetaan sillä kysymyksellä, että kuka sä oot ja mitä sä teet? No mä olen Pekka Kainulainen, kuvataiteilija, lähinnä kai performanssitaiteilija ja sanoittaja. Ja sitten 35-40 vuoden yksinäisyyden jälkeen sain tämmöisen yhteiskunnallisen kontaktin, että taide suorassa tekemisessä jos jonkun yhteiskunnan organisaation kanssa. Eli sain puhelinsoiton yhdestä lastensuojeluyksiköstä Lohjalla, Ojamon perhetukikeskuksesta, ja sitä mä nyt tällä hetkellä teen. No, monitaiteilija mä olen, mä teen monenlaisia asioita. Mutta tämä lastensuojelukeikka oli niin vaikuttava, että mä tein siinä 3 vuotta semmoista taideprojektia siellä. Ja sitten kun se päättyi, niin me huomasimmekin Ojamon perhetuon työntekijä Erja Kivistön kanssa, että ei tätä voi jättää tähän. Että tämä niin kuin tavallaan jatkuu, vaikka se päättyikin. Minkälaista työ sitten oli siellä tai minkälainen se projekti on? Mitä niin kuin konkreettisesti niin kuin sä teit siinä projektissa?
Erja soitti mulle ja sanoi, että täällä on yksi harmaa betoniseinä, joka on niin ankea, että sille pitäisi jotain tehdä. Ja heillä on parisataa euroa johonkin väreihin jäänyt jostain rahaa. Ja menin sitä katsomaan, mutta sitten se niin kuin paisui kolmivuotiseksi se homma. Ja ensimmäisenä vuotena mä tutustuin lastensuojeluasiaan, mitä se on asiakkaan, työntekijän kannalta. Ja miten niin kuin tuommoinen erityisalue se onkaan. Toisena vuotena mä sitten kävin siellä lasten ja nuorten osastoilla tekemässä heidän kanssaan taidetta sillä tavalla, kun sitä heistä luontevasti esiin tuli. Ja samanaikaisesti tein itse sitten luonnoksia niihin tiloihin, koska se oli hyvin uusi, kliininen, sinänsä siisti, mutta ankea tila. Niin mun idea oli, että sitten näiden kolmen vuoden aikana, kun mä sieltä lähden, se tila olisi edes vähän muuttunut. Ja kolmantena vuotena mä tein sinne sitten teoksia. Ja siinä teimme myös lyhyt elokuva, joka löytyy YouTubesta Kohti rantaa. Varmasti aika niin kuin rankka paikka. Mikä sä näet, että on niin kuin taiteen ja kulttuurin ja muun rooli tuommoisissa niin kuin ikään kuin rankoisympäristöissä tämmöisenä parantavana voimana? Kyllähän se on se ihmisyys sinänsä ja läsnäolo ja antaa semmoiselle hitaudelle ja hiljaisuudelle aikaa ja mahdollisuutta, että sieltä voisi jotain kummuta. Sitten mä ajattelen, että yksi tärkeä huomio siinä oli, että kun mä olen tämmöinen taiteilija, niin mä pystyn muuntautumaan myös kerhosedäksi, mutta se ei ole se idea, vaan että mun pitää olla vapaa taiteilija, joka ei tiedä etukäteen kaikkea, mitä tapahtuu, eli siinä elämän prosessissa olla mukana. Ja siinähän niitä tuli sitten niinku se rankka yhteys, niin siellä on nämä huolten varisparvit, mutta sitten myös mun tehtävä on tuoda sinne myös sitten sitä toivon tähteä, että semmoinen niinku pistää kaikkeni ihmisenä ja elämän kokemusta, ja vaikeita omakohtaisiakin kokemuksia omaavana ihmisenä, niin pistää kaikkeni siinä niin kuin peliin sillä taiteen keinolla, joka ammattitaito mulla on. Mitä sä nyt itse sitten toivot mahdollisesti striimin katselle muita, että mitä heidän kannattaisi tehdä, mihin heidän pitäisi tutustua, jos kokee, että tämmöinen työ on just nimenomaan hyvä saada taitetta lastensuojelun pariin, niin mitä ehdotat? No mä ehdotan, että menee internetistä Taiteen edistämiskeskuksen sivuille, eli Taiken sivuilta löytyy tämmöinen kuin taiteilija lastensuojelutyössä. Tai sitten Pekka Kainulainen netistä löytyy kyllä yhteystiedot, jos tämä asia herättää jotain semmoista, että minä haluaisin meidänkin kuntaan toteutettavan tämmöisen vastaavanlaisen taideprojektin, niin ottamalla yhteyttä suoraan minuun tai sitten Taiken sivuilta löytyy tämä samainen kirja, joka tässä on printattuna ja jaettavana täällä myös ilmaisesti, niin sieltä se löytyy niin kuin PDF-nä. 3 vuoden päiväkirjakokemukset siitä huikeasta jutusta, joka jätti muhun semmoiset jäljet, että sitä ei todellakaan voikaan jättää kesken tätä työtä. Jos joku kokee niin, että lastensuojelu, hänellä on jotain, jota hän haluaisi tehdä ja antaa tähän lastensuojeluasiaan, niin ottaa muhun yhteyttä. Hienoa. Ja siellä striimissä kuulitte kaiken, jolla on se pistävä tunne sydämessä, niin ottakaa Pekkaa yhteyttä. Seuraavaksi mennään tänne taidesukelluksen pariin. Ja mä varmaan ehkä nyt tuun taas täältä, mutta korotan tuolta pöydän yli. Hei, mä oon Juha, kuka sä oot? Moi, mä oon Rauha. Mä oon taidesukelluksen vastuullinen. Mikä mä oon? Kiitos. Taiteellinen vastuuohjaaja. Tässä on Noora. Moikka, mä oon Noora ja taidesukellus tehdään elämysmuotoilija. Mä en tiedä, taidesukellus varmaan ei ole sitä, että mä hukuttaudun niinku väriämpäriin. Että mitä siis on taidesukeltaminen? Meidän muuten pitää pistää toi mietintään, pohdintaan. Ehkä meidän seuraava dive-ilmiö voisikin liittyä tuohon. Meillä on lempeitä
lähestymistapoja kuvataiteen menetelmiin, joilla me ohjataan ihan ketä tahansa. Ei tarvitse osata piirtää tai maalata tai mitään muutakaan kuvataiteellista juttua. Ja lempeästi ohjataan luomaan kuvaa, niin kuin pähkinänkuoressa. Ja oliko tämä jako nyt siis silleen, että mä ymmärsin, että sä olit niin kuin vähän meidän siellä behind the scenes ja sit sä niin kuin hoidit niitä itse taidesukelluksia, menikö tämä näin? Se menee juurikin näin, eli Rauha on meillä ihan ohjaajana työpajoissa ja itse sitten enemmän vastaan ehkä niin kuin viestinnästä ja sitten muiden ohjelmien niin kuin kehityksestä. Mutta Rauha on aina kentällä hänen frakkipuku päällä, eli vastuuohjaajan puku päällä aina esiintymässä kyllä. Miten tämä taidesukellus sitten on sillä tavalla, että onko tämä joku tämmöinen tosi uusi asia vai onko tämä joku vanha juttu, mitä on niin kuin lähdetty tekemään eri niin kuin konseptilta jotain muuta vai mitä tässä on sillä tavalla tehty? Eli tämä ihana kaunis nainen Paula, Julia Rusokallio, on kehittänyt tämän metodin ja se on alkanut kohta yli 10 vuotta sitten. Kymmenisen vuotta sitten tätä on alettu kehittämään ja nyt kasvaa. Jos sä haluat pienen maistiaisen, ihan tosi tosi pienen, siitä mitä me tehdään, niin onko sun 15 sekuntia aikaa? No venaas hetkinen. On mulla jo 15 sekuntia aikaa. Joo, mä istun tähän. Joo. Valitse väri. Pinkki tietenkin. Yes. Ja saanko me tehtyä tämän yksikätisesti? Varmaan sen. Sä voit ottaa sen mikin vaikka, joo. Eli nyt te piirrätte toisenne, mutta siis katsot, et ei saa katsoa paperiin ollenkaan, eikä saa nostaa kynää paperista. Eli katsotte toisianne lempein silmin, oi kuinka kauniita molemmat olette. Ja samaan aikaan kun katsotte, niin se kynä piirtää viivaa sinne paperille. Ei tarvitse katsoa paperille, katsoa sitä kaunista henkilöäsi vastapäätä. Ja pidetään se kynä siinä paperissa 15 sekkaa. Lopputulos tulee olemaan. Mutta tämä on just se pointti, että sille ei ole mitään väliä. Pidetään nyt 15 sekkaa hauskaa. No niin, aika. Aika ihanat. Eli tässä oli pienen pieni maistiainen siitä, että meidän työpajoja on 3-tuntisia. Meillä on pieni taidepulahdus, joka on sitten 1,5-tuntinen. Joo, tämä oli yllättävän pelottavaa, koska aina just piirtämisessä, että teekö mitään oikein muuta. Mutta kyllä tässä kun katsoo silmiä ja tälleen, niin kyllä se vähän unohtaa sen. Mutta mä yllätyin itse siitä, että kuinka silleen kuitenkin tarkka tämä oli, koska mulla oli sellainen takaraiva, sellainen fiilis, että tästä tulee vaan joku sellainen tämmöinen sotku vaan tietyllä tavalla, niin se tuli sieltä. Se on ehkä myös ollut yksi idea, että miksi tätä on lähdetty kehittämään, että niin kuin meillä on sellainen tietty täydellisyyden tavoittelu ja täydellisyyshakuisuus ja täällä halutaan just rikkoa sitä, että se lopputulos ei ole se tärkeä, vaan nimenomaan se oikeasti sukelletaan niin kuin omaan itseen ja siihen taiteen tekemiseen prosessiin ja se on oikeasti niin kuin tosi matalalla kynnyksellä ja kyllä niin kuin aina tulee yllätyksiä siinä matkan varrella, mutta kyllä se lopputulos on niin kuin enemmän se sisäinen matka eikä niin kuin niinkään se teos, vaikka sekin on toki niin kuin tärkeä osa sitä sitten. Nyt jos striimissä on tyyppejä, joita kiinnostaa osallistua taidesukellukseen, niin onko teillä sillä, että teillä on niin kuin yrityksillä ja yksittäisille ihmisille ja miten sit voi mahdollisesti tilata tai osallistua? No taidesukellus.fi, sieltä löytyy informaatio. Meillä on itse asiassa tulossa tämmöinen niin kuin avoin ryhmä Open Pulahdus tuossa viikon päästä, maanantaina 16. päivä. Ja sitten taidesukellus, semmoinen 3 tunnin paketti, on 30.5. maanantaina. Eli tervetuloa sinne, mutta taidesukellus.fi, niin sieltä löytyy enempi. Tai sitten, mikäs me ollaan, Instassakin ollaan tietenkin, niin kuin kaikki muutkin ovat. Eli sekin on taidesukellus, hashtag. Yes. Kiitoksia paljon teille tästä lyhyestä kokemuksesta ja antoisesta. Noin. Kiitos. Seuraavaksi mennään tänne digitaalisen hyvinvoinnin taloon, jos täällä on ihmiset valmiina puhumaan digitaalisen hyvinvoinnin talosta. Hei vaan, hei. Onko teillä hetki aikaa?
Terve. Ja jos sä oot tuolla kamera, niin ollaan sinne päin. Noin. Niin lähdetään ihan siitä liikkeelle, että kuka sä oot ja mikä tää digitaalisen hyvinvoinnin talo on? Joo. Mä oon Jaana Merenmies ja vedän tätä digitaalisen hyvinvoinnin talon kehitystä. Digitaalinen hyvinvoinnin talo on paikka, se on siis talo, mutta se on digitaalisessa maailmassa internetin kautta verkon välityksellä toimiva talo. Ajatus, että siellä on erilaisia huoneita ja paikkoja, mihin voi mennä, missä voi tehdä asioita, tavata muita ja ikään kuin tarjota se talomainen ympäristö, tuttu ympäristö, mutta tuolla verkkomaailmassa. Eli onko sitten, että jos mulla on vähän semmoinen fiilis, että hei, mulla on tänään vähän huono päivä, niin sitten mä menen nettiin ja sitten mä menen sen digitaalisen hyvinvoinnin taloon ja sitten siellä on tyyppejä, jotka antaa mulle hyvinvointia. No ei siellä ehkä ole tyyppejä, jotka antaa sulle hyvinvointia, vaan se hyvinvointi tulee siitä, että sä itse teet siellä jotakin, sä kohtaat siellä toisia ihmisiä ja sitten sä löydät sieltä ehkä sä voit löytää sieltä vaikka joku uuden harrastuksen. Sitten sä voit ehkä innostua siellä myöskin jostakin ihan fyysisestäkin paikasta. Ihan sillä, että sä tutustut täällä ensin siihen toimintaan. Ja sitten, kun sulla on vähän parempi päivä, niin että sä jaksat lähteäkin sieltä ovesta ulos, niin sitten sä ehkä meetkin sinne tutustumaan. Ja näyttäisi, että se on nyt tuossa tuolla ruudussa, niin kameraakin voi osoittaa sinne, niin siellä on nyt käynnissä se. Oliko tämä, tuli mieleen, että onko tämä nyt just semmoinen, mikä on just koronan takia tai aikana kehitetty? Kuulostaa hyvin paljon siltä, että on varmaan näin ollut. Joo, osittain kyllä, mutta kyllä se tarve tämmöiseen on tunnistettu jo ennen koronaa. Että kun meillä kaikilla ihmisillä juurikin välillä on sellainen tilanne, että ei jaksa lähteä liikkeelle ja toisaalta tarvitsisi vähän niin kuin viritystä itselle, että mieli kohenisi tai olo tulisi paremmaksi tai ylipäätään olisi tekemistä, niin että olisi vaihtoehtoja. Että ainoa vaihtoehto ei olisi se, että lähtee paikan päälle. Ja sitten voi olla, että joku asuu niin kaukana, että monet kulttuuripalvelut ei ole saavutettavissa. Ja tätä kautta olisi helpompi päästä sen kulttuurin ääreen myöskin. Joo, tulee myös toki mieleen ihmiset, jotka ei myös pysty olemaan julkisissa tiloissa, että on ihan niin paha niin sosiaalinen ahdistus tai muu, niin varmasti tämmöinen niin on paljon helpompi sitten. Joo, tämä on niin matalan kynnyksen paikka. Sä voit tulla tänne, sä voit katsella tänne. Tässä on mahdollista, että sä tuut tänne katselemaan, kokeilemaan asioita. Sun ei tarvitse ottaa kontaktia välttämättä kenenkään, jos et sä halua. Mutta sitten siellä voidaan olla paikan päällä myöskin tällaisena avattarina, jossa sitten kasvot näkyy, jos haluaa ne näkyviin, ja sillä lailla sitten voi tulla oikeasti kontaktiin ihmisten kanssa. Että siitä tavallaan niin kuin sitä astetta on hyvin erilaisia, ja voi valita sen itselle parhaiten soveltuvan tavan. Mitä sä itse näet, että onko tämä nyt semmoinen iso tulevaisuuden juttu, että tyyliin 20 vuoden päästä, niin ollaanko me päästy kuinka paljon eteenpäin sitten siinä, että niin kuin aika monikin palvelu olisi niin kuin saavutettavissa tällä ihan digitaalisesti? No kyllä mä näen, että tähän me ollaan menossa, koska sitten toisaalta tähän myöskin säästää resursseja. Jos ajattelee, että meillä on eri organisaatiot eri puolilla Suomea vaikka tuottaa samankaltaisia palveluita, niin jos me tuodaan ne digitaaliseen ympäristöön, niin ne yksi kehittää hyvän, niin se leviää koko maahan. Toisaalta sitten silloin voidaan tehdä paljon enemmän monipuolisemmin, jolloin niin kuin ne palvelut vastaa myös niiden ihmisten tarpeisiin paremmin. Ja sitten toisaalta käyttäjien on helpompi löytää niitä palveluita, kun on yhdessä paikassa. Ja mekin ajatellaan, että tämä talo, siellä tulee erilaisia huoneita, sinne tulee erilaisia kerroksia. Siellä voisi olla vaikka teemakerrokset, että siellä voisi olla tanssin kerros ja voisi olla tämmöinen kerros, jossa tehdään yhdessä asioita tai kerros, jossa on leffoja ja niin edelleen. Tavallaan, että se on mahdollisuus kasvaa hyvinkin monipuoliseksi. No mitä sä nyt haluat sitten ehdottaa, että ihmiset niin varmasti voi selvittää lisää tästä jostain, mutta onko jotain, niin kuin, kaipaatteko te apua, yhteistyötä, viestiä eteenpäin, mitä te haluatte ja tarvitte? Joo, me kaivataan kaikkea noita. me ollaan nyt tänne tultu tämän demon kanssa. Tämä on eka kertaa, kun tämä demo on tällä lailla näytillä. Ja me ollaan tehty tähän nyt tämmöinen kokeilua varten tämmöinen sisääntuloaula, jossa on erilaisia
toimintoja, jotta me voidaan testata sitä, että mikä ihmisiä kiinnostaa, mikä toimii, mikä ei toimi. Me yritetään tehdä tästä mahdollisimman saavutettava niin, että erilaiset käyttäjät pystyisivät tätä käyttämään. Ja me halutaan kuulla, mitä ihmiset on mieltä. Me halutaan kuulla myös sitä, että ei ihan surkeeta, ei toimi, mä haluaisin tällaista ja tällaista. Me halutaan kuulla myös sitä. Me kyllä kuullaan myöskin aika paljon kivoja asioita, mutta sekin on hyvä juttu, että me tiedetään, että no tässä me ollaan onnistuttu. Me halutaan kuulla niiltä, jotka olisi niitä niin sanottuja loppukäyttäjiä, jotka olisi niitä hyötyjiä tästä palvelusta, mutta myöskin niiltä sitten, jotka olisi tuomassa näitä sisältöjä, koska me halutaan, että tämä talo on avoin monille toimijoille, jotka toisi niitä sisältöjä tänne, niin että heillä olisi mahdollisuus myöskin tavoittaa niitä omia asiakkaitaan ja niitä ihmisiä, joille omia palveluja haluaa tarjota. Et joo, halutaan tehdä kaikkien kanssa yhteistyötä, et ei muuta kuin yhteyttä muuhun. Mä oon Jaana Merenmies, eli mun sähköpostiosoite jaana.merenmies@kalliola.fi, niin sillä pääsee jo alkuun ja voikin soittaa ja löytyy yhteystiedot meidän nettisivulta. Siinä kuulitte, eikö ottamaan yhteyttä. Ja sit mä menen eteenpäin, vai onko täällä kesken? Haluatko jutella mulle? Ei sun tarvii. Haluatko jutella, jos sä haluat? Joo, eli hei, nyt se, että kuka sä oot, mitä sä teet, tyylinen kysymys. No, mä oon Roosa Lindholm ja oon Open Cinema Finlandissa. Ja me tehdään yhteisöllistä elokuvaklubia. Ja ollaan tässä digitaalisessa hyvinvoinnin talossa miettimässä, että miten me voidaan tehdä sitä leffaklubia etänä silleen, että mahdollisimman moni pääsisi siihen osallistumaan. Että kun me tiedetään, että tällä klubilla on tosi niin kuin arvokkaita vaikutuksia osallistujien olemiseen, niin me mietittiin, että miten se voitaisiin tuoda mahdollisimman monelle. Minkälaista leffaklubin toiminta on? Siis te katsotte jotain tiettyjä elokuvia, onko se jotain niin kuin tämän tyylistä vai mitä? Joo, eli siis käytännössä me katsotaan elokuva ja sitten me keskustellaan siitä. Eli siis me käytetään elokuvaa apuvälineenä ja työkaluna siihen, että me voidaan jakaa omia kokemuksia. Koska siis kaikkihan meistä osaa jollain tavalla kokea elokuvan. Siihen ei tarvita mitään muuta kuin se, että ollaan yhdessä samassa paikassa ja katsotaan tai kuunnellaan riippuen, minkälaista elokuvaa katsotaan. Ja sitten sen jälkeen me keskustellaan siitä. Ei välttämättä niistä taiteellisista valinnoista tai kuvakulmista, vaan enemmänkin niistä ajatuksista, mitä se herättää. Ja sitten kun me samalla porukalla tavataan useammin, me tutustutaan toisiimme ja hyvässä lyhykys lähdetään keskustelemaan myös niistä asioista koko ajan enemmän niin kuin itsen kautta. Koska elokuvasta kun puhuu, niin kun puhuu omista kokemuksista, on helppo lähteä sen elokuvan kautta vähän niin kuin jakaa niitä omia kokemuksia, mutta puhuu siitä, että miten niin kuin siellä elokuvassa ehkä oli jotain samaistumispintoja. Ja sitten lähtee pikkuhiljaa kertoa siitä, että joo, että kun ehkä itselläkin oli vähän vastaava kokemus tai muuta. Ja tämä toimii hirveän erilaisten ihmisten kanssa. Että me ollaan tehty kotoutumishanketta OPH-tuella ja meillä on ollut nuorille. Ja vähän kaikella, tai niin kuin, tavallaan tämä toimii oikeastaan tämä konsepti melkein kenen kanssa vaan. Mä mietin, että tuleeko siellä koskaan mitään tappelua, että joku olisi, että tämä oli huono elokuva, sitä ne eikä ollut. Ei, tosi hyvä elokuva tai jotain tämmöistä, että onko semmoista kiskismaa koskaan? No ei ehkä sellaista, että enemmänkin sitä, että mä en nyt kyllä ihan ymmärtänyt tätä kohtaa, tai tämä oli musta vähän hassu. Ja me halutaan kyllä niin kuin kuulla niitä, että no mikä tässä oli se juttu, mikä sua vähän kummas, tai niin kuin, mikä oli sun mielestä kummallinen, tai ja sitten toisaalta joku toinen voi kertoa, minkä takia se ei sitten, tai minkä takia se tuntui luonnolliselta tai normaalilta. Ja sitten me päästäänkin siihen, että miten erilailla me katsotaan asioita, tai miten erilailla me koetaan asioita, ja toisaalta mitkä asiat siihen vaikuttaa, että onko se niin kuin oma kulttuuri, tai niin kuin se kulttuuri, missä on kasvanut, onko se erilaiset niin kuin koulutustausta, mikä tahansa, että miten me katsotaan sitä maailmaa. Että tossahan me just päästään siihen, ja se on sitä ihan hirveän arvokasta niin kuin näkökulmien vaihtoa. No nyt on pakko tietenkin kysyä, että mikä on sitten semmoinen elokuvasuositus, joka sun mielestä niin kuin herättäisi tosi paljon ajatuksia. Että jos nyt joku friendiporukka haluaisi pitää tämmöisen hyvin pohdiskelevan keskustelusession, niin mikä olisi semmoinen elokuva, mitä suosittelisit? No siis mun pitää kertoa tausta, että me katsotaan aika paljon lyhyt elokuvaa. Ei sen takia, että ne on lyhyitä, vaan sen takia, että me tehdään Suomessa ihan hirveän paljon tasokasta lyhyt elokuvaa. Ja toisaalta itse ei oikeastaan pääse katsoa muualta kuin Areenasta ja Teemalta, ja emme ehkä oikein osatakaan hakea niitä muualta. Mutta mikäköhän olisi sellainen lyhäri? Mun tekee mieli sanoa, me ei vietetä joulua, koska se on semmoinen, siis on Kadar Ahmedin
ohjaama, ja se on hirmu keskustelua herättävä, ja se on myös lyhyt, mutta sille ei ole väliä, koska me ollaan myös katsottu se pari otteeseen kahteen kertaa, koska siitä herää aina jotain uutta, mutta se on sellainen, mikä, mä en halua spoilata sitä, koska se on itse asiassa todella hauska, ja se on kyllä sellainen, että siitä riittää aina juttua vähän yliajallekin. No mitä jos nyt joku haluaa liittyä tähän Leffa-klubiin, niin mikä se proseduuri siinä on, miten ne tekee sen? No siis meillä ei tällä hetkellä juuri nyt ole avoimia Leffa-klubeja, mutta seuraamalla opencinema.fi me lisätään sinne aina, kun lähdetään tekemään jotain uutta. Et tällä hetkellä meidän paukut menee tähän hankkeeseen, mutta me ollaan tässä vähän mietitty, että miten lähdetään nyt keväällä, tai nyt ollaan melkein kesässä, että miten lähdetään tästä vuoden aikana edistämään hommia. Kiitoksia paljon. Ja seuraavaksi me mennään täällä, mietitään, että miten me pääsen johtoset sotkuista. No ei, mä pääsin tänne. Hei, mä oon Juho. Kuka sä oot ja mitä sä teet täällä, tai mitä sä haluat kertoa meille? Moi Juho, mä oon Venla Leimu ja mä oon Lilinkotisäätiön The World of Recovery -pelihankkeessa pelisuunnittelija. Ja mitä mä haluan kertoa teille? No ekaksi mä haluan kertoa, että tällainen peli on viikko sitten tullut Google Play ja App Store -kauppoihin, The World of Recovery. Eli tämä on tämmöinen hyvinvointipeli, joka on ilmainen, kaikille avoin, uudenlainen, semmoinen aktivoiva, kannustava, pelimäinen, positiivinen. Ei voi sanoin kuvailla, kannattaa kokeilla. Tuut lähteä liikkeelle, tuut löytää uusia näkökulmia sun elämään ja itseesikin. Ja tämä soveltuu myös siis kaverin kanssa ryhmässä, missä vaan pelattavaksi tosi joustavasti. Otetaan valokuvia. Sulla on hahmo, sä nouset tasoja ja ollaan tosi innoissamme tästä. Missä vaiheessa on havaittu se, että pelejä voidaan käyttää mielenterveystyöhön? Mä veikkaan, että tämä ei ole mikään hirveän vanha asia ja tämä on varmaan aika tuore asia itsessään. No itse asiassa esimerkiksi toi roolipelaamisen historia, meillä siis on kaksi peliä. Toinen on tullut juuri ulos ja se on tämä mobiilipeli, mutta sitten meillä on myös pöytäroolipeli, joka sijoittuu samaan tällaiseen niin kuin futuristiseen skifimaailmaan. Niin roolipelin historiassa kyllä jo niitä hyvinvointivaikutuksia kymmeniä vuosia sitten tutkittiin ja havaittiin. Mutta pelitutkimusalana on suhteellisen uusi. Mutta se on niin kuin se, pelithän on upeita. Kaikki me pelataan ja leikitään, vaikka ajattelisit, että mä en ole pelaaja. Niin kyllä sä oot kuitenkin jotain piilosta pelannut. Ja todennäköisesti on jotain pelejä, mistä sä oot nauttinut ihan suunnattomasti. Ja se on sääli, että jotenkin pelejä ei aina lasketa niin kuin kulttuuriksi tai taiteeksi. Ne todellakin on sitä ja niissä on ihan niin kuin käsittämätön hyvinvointipotentiaali. Pelien kautta voidaan myös tavoittaa semmoista porukkaa, jotka ei ehkä sitten, jotka tykkää siitä pelaamisesta ja joita muut toimintamuodot ei ehkä niin paljon puhuttele. Et mun mielestä niin kuin tässä kulttuurin ja hyvinvoinnin kentällä on tosi paljon tilaa peleille. Ja sitten monesti tulee niinku se, että jos peli on suunniteltu tukemaan hyvinvointia, niin niinku millainen kohan se on, niin kyllä se voi olla ihan mahtava peli. Loistava peli, hyvä peli, koukuttava, parhaalla mahdollisella tavalla koukuttava peli. Että se koukuttavuus ei todellakaan ole kirosana, jos se peli voimaannuttaa, tuo merkityksellisyyttä, sosiaalisia suhteita, kannustamista. Ja se, mitä sä saat siitä pelistä, niin se on ihan tutkimusdataa siitä ympäri maailmaa pelitutkimuksen kentältä, että se säteilee sitten parhaimmillaan sun omaan elämään, tuoden sulle myös sitä hyvinvointia. Mä ajattelin, että pitää varmaan selventää striimi yleisöllä myös se roolipeli, koska monelle niin kuin roolipelissä tulee mieleen, että ihmiset hakkaa pahvisilla miekoilla toiseen, joka ei varmasti ole se, mikä pitää paikkansa. Niin sitten jos on pöytäroolipeli, niin mitä tämä niin kuin tarkoittaa sitten? No mulla on tässä tämmöinen hieno, valtava, hassun näköinen noppa. Tämä on 20-sivuinen noppa tai valtava jättiläisversio sellaisesta. Eli pöytäroolipelissä istutaan pöydän ympärillä, tai se on mahdollista toteuttaa myös etänä. Siinä on pelinjohtaja, joka vetää sitä seikkailua, ja sitten pelaajat, me tässä meidän The World of Recovery-roolipelissä ja myös hyvin, hyvin monessa muussa pöytäroolipelissä, pelaajat osallistuu siihen seikkailuun. Jokaisella on oma pelihahmo, ja se on tosi tärkeä, ja pelihahmo sitten seikkailee jossakin upeassa, kiinnostavassa maailmassa, kokee elämyksiä, on vuorovaikutuksessa sen maailman ja niiden muiden hahmojen kanssa ja heittää noppaa, jolla sitten tulee tekee erilaisia valintoja, ratkoo ongelmia yksin ja yhdessä porukalla.
Ja se on niin kuin ihan valtavan merkityksellistä ja voimaannuttavaa. Vaikka se peli ei olisi suunniteltu erikseen niin kuin hyvinvointipeliksi, mutta toki sitten tämä meidän The World of Recovery -pöytäroolipeli on, niin sitten siinä on tosi paljon sellaista niin kuin kannustavaa ja yksilöä tukevaa sisältöä, josta testipelaajat on ollut aika innoissaan. No, sä ainakin mainitsit noin kaksi peliä, mutta onko jotain muuta, mihin sä haluaisit, että ihmiset tutustuisi, kävisi jollain nettisivuilla, pelaisi vaikkapa? No mä sanoisin, tää on nyt ehkä vähän tämmönen hassu, mä voisin puhua tästä tosi kauan, ei mulla josta aikaa. Mutta mä sanoisin, että ne teistä, jotka ajattelee, että pelit on tyhmiä, tylsiä, yksipuolisia ja ankeita, niin te kaikki tunnette jonkun tyypin, joka tykkää jostain pelistä kovasti. Lautapeli, pöytäroolipeli, videopeli, mobiilipeli. Menkää sen luokse ja kysykää siltä, että hei, mikä tässä pelissä on mageeta? Mikä saa sut syttymään? Miksi sä tykkäät tästä pelistä? Mitä hyvää tää tuo sun elämään? Ja sillä tavalla niitä ennakkoluuloja, mitkä pelaamiseen liittyy, voidaan saada niin kuin hälvennettyä. Pelaamisen arvostus voi kasvaa myös kulttuurina, taiteena ja hyvinvoinnin tuottajana. Ja sitten ehkä itsekin ihminen, joka ajattelee, että en mä ole pelaaja, että ei ole mun juttu ollenkaan, niin sä saatatkin löytää jotain aivan upeeta. Kiitoksia. Ja tästä on varmasti hyviä vinkkejä sinne kaikille striimin puolella. Hei, mä oon nyt se Juho, jonka sä varmaan kuulikin tuossa, mutta kuka sä oot? Moi, mä oon Laura Klein. Mä edustan Lilin kotisäätiötä. Työskentelen Lilin kotisäätiöllä kulttuuripaja K35, missä on meidän uusi ilme, hankepäällikkönä. Eli meillä aukeaa elokuussa Itäkeskukseen, Itiksen kattojen ylle, Itäkeskuksen kauppakeskukseen uusi kulttuuripaja. Ja se, mikä tässä on mieletöntä, niin tämä on Suomen ensimmäinen yli 35-vuotiaalle suunnattu paikka. Eli alaikäiset ei mitään toivoa päästä sisälle. Eli tässä on näitä flyereita pöydällä, jos haluatte tulla hakemaan tietoa. Mutta tästä, minkä takia me ollaan nyt tässä, niin on se, että on tämä digitaalinen hyvinvoinnin talo. Eli Lilikotisäätiö on ollut ihan alusta asti sitä kehittämässä ja ideoimassa. Ja me ollaan yhtenä osatoteuttajana siinä. Ja meillä tässä on mun kollega, avoimen toiminnan ihminen, olisi ehkä tässä, jos hän olisi paikalla, niin hänen työsarkaansa on 20%, itse asiassa ei, avoimen toiminnan ohjaaja, niin hän 20% työajastaan tekee tätä digitalohanketta, mutta me ollaan sisällöntuottajiemme muut. Eli kaikki ollaan mukana. Ja mitähän tästä vielä? Eli minkä takia tämä digitalo syntyy? Se syntyy sen takia, että aika iso digikuilu ja on olemassa, ihmisiä on ja niin kuin laidalla, ne ei pääse mukaan yhteiskuntaan, ne ei pääse mukaan näihin palveluihin, ne ei saavuta palveluita. Me haluttiin tehdä siihen muutos, me haluttiin lähteä kehittämään jotain sellaista, että kaikki pääsee mukaan. Ja sen takia meidän kävijät ja meidän vertsikat ja kokemusasiantuntijat, niin he on myös sisällöntuottajia tähän taloon ja kehittäjiä tähän taloon. Me halutaan, että meidän toipujien ääni kuuluu, me halutaan, että mielenterveystoipujien ääni kuuluu tässä hankkeessa. Ja tässä on se spesialiteetti vielä, että tämä on tehty käyttäjää varten, käyttäjälähtöisesti. Tässä ei haluta, että kukaan kokee jotain semmoista digihäpeää, että mä en osaa käyttää. Me halutaan, että kaikki pääsee, kaikki onnistuu, kaikki löytää. Ja tämä on tehty sitä ajatellen. Sen takia se ei ole mikään loputon lista kaikkea linkkejä, vaan siellä on oikeasti ihmisen ymmärrettävä ympäristö. Siinä on semmoinen logiikka, mitä voi seurata. Eli kun sä menet taloon, niin jokainen ymmärtää, että oven takana voi ehkä olla jotain. Sä voit avata vieraskirjan ja kirjoittaa sinne. Eli siinä on semmoista niin kuin elämyksellisyyttä. Ja me haluttu sitä alusta asti. Niin tässä me ollaan mukana. Ja siis mun tuli myös sekin mieleen, että tai ei mieleen, kun toi oli K35, niin esimerkiksi mä en pääse sinne, niin oli siinä mutta oliko siinä joku, mikä siinä oli niinku se motiivi taustalla tietyllä tavalla? Kyllä mä sillä ymmärrän, että on joku tietty, halutaan, että on jotain tiettyä viiteryhmää tietyllä tavalla, mutta oliko semmoista erityistä toivetta, että ei ole tälleen niinku just yli 35-vuotiaille? Joo, ei. Eli tämä on Suomen ensimmäinen ja ainoa paikka. Oikeastaan kaikki muut kulttuuripajat on 18 ja 30. Eli sitten kun ihmiset tulee tietyn iän yli, niin sitten he ei pääse enää niihin palveluihin. Me halutaan, että täällä hommat jatkuu. Me tehdään jotain uutta. Eli ihan sen takia, että tämä porukka jää vähän niin kuin paitsi tästä palvelusta. Että eihän ne kulttuuriset tarpeet siihen päätyä, jos 35 täyttää. Että tässä on just tosi tärkeää, että kaikki ihmisten kulttuuriset tarpeet ja oikeudet tulee kuulluksi. Ja Lilin kotisäätiönä pidetään huolta siitä tietysti omalta osaltamme.
No onko jotain, mihin sä haluat, että ihmiset tutustuu, ainakin oli tämä K35 ja myös varmaan itse asiassa se Lilinkotisäätiö. Sitten mulla tuli mieleen, että mehän ei käyty sitä läpi ihan vielä, että niin kuin, mitä Lilinkotisäätiö niin kuin, mikä tekee ja on päätehtävä. Joo, eli Lilinkotisäätiö on yhteiskunnallinen yritys ja sen päätehtävä on pitää huolta mielenterveystoipujien asemasta yhteiskunnassa. Me tarjotaan asumispalveluita, meillä on avointa toimintaa ja sitten näiden hankkeiden kautta tehdään kaikkea uutta, kuten tässä kollega vieressä avasi hienosti pelihankkeen ja sitten meillä on tämä kulttuuripaja. Ja digitalohanke, minkä alla nyt ollaan sisällön tuottajina kaikki. Että ei jäädä makaamaan lääkärillä, katsotaan mitä tarvitaan, tartutaan siihen. Hienoa, kiitoksia. Ja sitten siirrytään eteenpäin. Mä itse asiassa olen ihan varma, että ketkä kaikki oli vielä, joille mun pitäisi puhua. Sulle mun piti muistaakseni puhua, no niin hyvä, se hyvä varmistaa. Olen niin paljon käynyt eri haastateltavia läpi. Hei, mä oon Juha, niin kuka sä oot ja mitä sä teet? Mä oon Elli Isokoski Myrsky-ryhmästä ja me ollaan mukana tässä digitaalisessa hyvinvoinnin talossa. Mä oon tanssitaiteilija. Mikä on Myrsky-ryhmä? Se ainakin kuulostaa tosi uhkaavalta nimenä. No me ei olla oikeasti kauhean uhkaavia. Se tulee sanonnasta myrsky vesilasissa, eli tämmönen pieni hämmennyksen hetki. Me ollaan tanssiryhmä. Tehdään myös muiden taiteiden kanssa. Me ollaan tehty pääasiassa ikäihmisten kanssa. Nykytanssi ja tanssielokuva on niitä pääaiheita. Tanssissa varmaan on sitten ainakin se, että se on niinku liikunnallista ja muuta, mutta miten hankala sitten niinku miettiä, että jos on ikääntyviä ihmisiä, niin varmasti voi mitään kauhean fyysisesti vaativia liikkeitä tehdä, niin pitääkö tämän hirveän paljon pohtia sitten, että miten niinku tämän saisi semmoiseksi, että niinku keho niin sanotusti kestää? No me lähdetään sieltä osallistuja lähtöisesti, niin tässä vaiheessa, kun on jo pitkään tehty, niin ei sitä ihan kauhean paljon enää tarvitse miettiä. Ja mulla on se ajatus, että niin kauan kuin edes mieli liikkuu, niin tanssi on mahdollista. Sen ei tarvitse olla hyppyjä tai isoja liikkeitä, vaan enemmän haetaan sitä tanssin kokemusta ja liikkeen kokemusta. Ja se voi tulla itse liikkumalla, se voi tulla kuvittelemalla liikkumista, tai se voi tulla katsomalla toisten liikkumista, tanssiesitystä tai tanssielokuvaa. Mikä on semmoista arkista tanssia, mitä jokainen ihminen voisi tehdä, joka olisi semmoista, missä olisi mahdollisimman matala kynnys lähteä tekemään sitä? No mun mielestä semmoinen tanssi, missä itse asiassa ihan kaikki on mahdollista. Laitat silmät kiinni, kuuntelet musiikkia ja kuvittelet, kuinka tanssisit siihen musiikkiin. Silloin ei ole mitään esteitä eikä rajoitteita. Mitä sitten, jos joku nyt on kiinnostunut ylipäätänsä tanssista tai kiinnostunut myrskyryhmästä, niin mistä löytää niin kuin lisätietoa tai mitä tahansa? Myrskyryhmän kotisivuilta myrskyryhma.fi tai sitten Facebookissa on meidän ajankohtaisista tapahtumista myös myrskyryhmä. Haulla löytyy. Ja tuolta digitaalisesta hyvinvoinnin talosta sitten, kun siitä tulee julkinen. Kiitoksia paljon ja sinne lähti myös vinkit striimin puolelle. Mä oon mun mielestä puhuttanut, ai siellä on vielä yksi, no niin. Tää on hyvä varmistaa, että mä oon varmasti puhuttanut kaikki. Hei. Kyllä. Mä oon Juho ja nyt sä voit kertoa, kuka sä oot. Mä kyllä tiedän, koska mä seurasin paneelikeskustelua, mutta kerrotaan vielä tuonne striimin puolelle. Mä oon Johanna Korhonen ja mä olen täällä tekemässä Lauluvoimaa-hanketta, joka tarkoittaa sitä, että me ollaan tekemisissä kaikkein vaikeimmin muistisairaiden ihmisten kanssa. Ne ovat ihmisiä, jotka asuu tässä vaiheessa jo päässä palvelukodeissa, ympärivuorokautisen hoivan yksiköissä. Ja tässä hankkeessa me kehitellään lauluun ja ääneen perustuvia keinoja heidän kohtaamiseensa ja sitten siihen hoitamiseen. Mikä laulussa on sitten hirveän erityistä, että miksi sitä on lähdetty soveltamaan? Laulu on aika erityinen juttu. Ajatelepa esimerkiksi sellaista tilannetta, että meillä on joku ihminen, tämmöinen muistipotilas, hän on vaikka Tapani, sitten hän on siellä hoivakodissa. Sitten hänellä on monenlaisia pelkotiloja, usein muistipotilailla on, ja hän ei halua mennä suihkuun. Ja sitten hän tappelee kaikin keinoin suihkuun menemistä vastaan, ja sitten hänellä voi olla sairaudessa vielä vaikka se aggressiivinen vaihe meneillänsä, että hän sitten esimerkiksi yrittää purra hoitajaa tai muuta, joka yrittää viedä häntä sinne suihkuun, ja tämä tilanne on tämmöinen kaikin puolin epämiellyttävä. No sitten mitä voidaan tehdä tämmöisessä, kun puhe ei mene perille siinä vaiheessa, kun ihminen on menettänyt jo omankin kielenkäyttönsä kyvyt, niin mikä menee perille, niin tämmöinen esimerkiksi menee perille, että lauletaan, että Tapani on ihanaa, Tapani on kultaa, Tapani on suloinen, Tapani on rakas. No tämmöistä kun lauletaan Tapanille, vaikka 30 kertaa noin alkajaisiksi. No siihen menee joku minuutti, mutta ei paljon.
niin Tapanipa tuleekin itsekin siihen tulokseen, että no hän itse asiassa onkin aika suloinen ja kulta. Jossain vaiheessa hän lopettaa vastaan tappelemisen ja hän ei enää pelkää. Siis muistipotilashan niin kuin saattaa käyttäytyä aggressiivisesti siksi, että hän pelkää. Se on se syy, häntä voi pelottaa se suihku ja tämmöiset tilanteet. Niin tämähän on asia, jolla saadaan täysin niin kuin pehmeästi, lempeästi, ystävällisesti, rakastavasti Tapani sinne suihkuun. Eli se niin kuin merkittävästi helpottaa sitä juttua. Ja musiikki ja laulu on sellaisia juttuja, että varsinkin kun sitä tekee tämä hoidettava itse, hän saattaa ruveta laulamaan mukana, vaikka hän olisi menettänyt jo oman kielensä ihan kokonaan, siis sen puhutun suomen kielen tai ruotsin kielen niin, tai muun kielen, niin hän saattaa silti ryhtyä laulamaan mukana, koska aivoissa se musiikki on eri osissa kuin tässä otsalohkossa, missä se kieli on häneltä sitten jo ehkä hävinnyt siinä kohti. Ja toinen hirveän tärkeä asia on ne tutut laulut. Että sitten kun lauletaan sellaisia tuttuja juttuja, mitä häneltä on vaikka lapsuudesta jo peräisin, niin nämä on yhtäkkiä myös keino saada muodostettua yhteisö niistä ihmisistä, jotka siinä muistikodissa ovat. Ja jotka ovat vähän semmoisia niin kuin yksinäisiä atomeja siinä kahvitilaan kärrättyinäkin usein, koska heillä ei ole enää keinoja esimerkiksi puhua keskenänsä. No sitten kun lauletaan, että porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki, ja sitten sinä ja minä, niin se on yleensä kaikki meistä kauhean hauskaa. Siihen tulee jopa huumoria, siihen tulee naurua, että saadaan niin kuin tämmöisiä tunnetiloja elää. No sitten kun lauletaan yhdessä vaikka, että taivas on sininen ja valkoinen ja tähtösiä täynnä, niin silloinhan siinä on kysymys siitä, että ne vanhat laulut antaa mahdollisuuden purkaa myös tunteita. Toi esimerkiksi on sellainen laulu, minkä kaikki ikääntyneet suomalaiset osaa. He osaa sen ulkoa, se tulee heidän selkäytimestä, vaikka he olisivat muuten menettäneet jo kaiken tai hyvin paljon sieltä aivoistansa. Niin sitten usein myöskin itketään näissä tilanteissa ja annetaan niiden tunteiden tulla, koska siis myös muistisairailla ihmisellä on oikeus tunteisiin, sekä hyviin tunteisiin että näihin surullisiin tunteisiin ja kaikkeen tällaiseen. Ja sitten kun ei ole kieltä, millä sitä purkaa, niin sitten se laulu ja siihen yhdistetty lempeä kosketus, käden silittäminen, läsnäolo, katsekontakti, nämä on ihmiselle hirveän tärkeitä. Ja sitten tätä kautta myös se muistisairaan elämä voi olla hyvää. Eli meillähän pitäisi olla tämmöinen tavoite kaikessa hoitotoiminnassa, että sen potilaankin elämä on hyvää. Ja hänellä on joka päivä tämmöisiä merkityksellisiä tärkeitä hetkiä ja hän tuntee olevansa ihan onnellinen, kun tässä ollaan ja lauletaan, että Tapani on ihana. Niin yleensä kaikki tykkää tästä. Ja samaten niin kuin meillä on tämmöinen aivan hassu käytännöllinen innovaatio, joka on se, että muistikodissa joka päivä on syntymäpäivä. Eli lauletaan kaikille joka päivä paljon onnea vaan. Se ja se. Omalta nimeltä mainiten. Ihmiselle on tärkeää että se, että lauletaan, että paljon onnea Marja-Liisa tai paljon onnea Erkki. Että koska siihen liittyy positiivisia muistoja kaikista niistä kymmenistä syntymäpäivistä aikaisemmin, niin se herättää tämmöisen, että voi ihanaa, että minä saan tässä positiivista huomiota. Ei se ole mikään ongelma kellekään, jos nyt ei juuri tänään ole se syntymäpäivä. No mitä sitten lauluvoimaa, niin mä voisin kuvitella, että sitä voi käyttää kaikissa muissakin konteksteissa. Että jos miettii myös historiallisesti, niin sotaa on niin kuin käyty, ja, mutta myös niin kuin laivat on liikkunut niin kuin erilaisten niin kuin tämmöisen niin kuin shanty-laulujen kautta. Mutta onko se joku, että meidän puuttuu, että niin kuin lapsena on laulua ja vanhuksena on laulua, mutta sitten siinä välissä ei enää ole kauheasti laulua, niin pitäisikö sitä saada sinne? Kyllä, me voi sitä väliajankin laulua on laulettu aika paljon, kun nythän esimerkiksi ihmisten iän perusteella tiedetään, että mitkä olleet hittibiisejä kulloinkin. Ja esimerkiksi 60-luvulla on aika paljon soinut radiossa Saku Sammakko Kosiomatkallaan, niin ihmiset, jotka ovat olleet aikuisia ja elämänsä voimavuosia elämässä, niin tämmöiset renkutukset voi olla heistä aivan erinomaisen hauskoja, kun he muistaa ne ja tunnistaa ne ja niitä sitten lauletaan. Ja siis se on suorastaan ihmeenomaista työtä se, miten näistä ihmisistä, miten he ikään kuin heräävät eloon niissä tilanteissa, miten he muistaa juttuja ja pystyvät osallistumaan niin kuin yhdenvertaisina ja tasa-arvoisina siihen tilanteeseen. Ja mua hämmästyttää suuresti se, että tämmöinen muistipotilas, jolla on aika pitkällä jo se sairaus, niin hän pystyy jopa oppimaan uusia lauluja siinä tilanteessa, että kun lauletaan yhdessä porukalla vaikka kaikille, lauletaan näitä tämmöisiä juttuja, että Marja-Liisa on ihanaa, Marja-Liisa on kultaa, Hannele on ihanaa, Hannele on kultaa. Lauletaan yhdessä tämmöisiä, niin kuin siinä aina hihkaisee sen nimen siinä, että nyt Marja-Liisalle ja nyt Hannelelle ja sitten tämä yksinkertainen melodia tämmöinen näin. Ihmiset oppii siihen ja liittyy siihen ja siihen muodostuu semmoinen aivan ihana niin kuin rakastava ystävyyspiiri tämmöistä tekemään. Ja sitten me puhutellaan sitä arkilauluksi. Se ei ole se juhlallisempaa hommaa. Se ei ole mikään esitys eikä konsertti, ei totisesti, vaan se on just sitä, että yhdessä lauletaan ja ollaan iloisia ja onnellisia. Ja ihan tosiaan mitkä tahansa laulut käy.
että tietyn ikäisillä ihmisillä on se eräänlainen laulupohja sieltä lapsuudesta, mitä ne on koulussa laulannut, mutta sitten pitää ottaa huomioon kaikki se musiikki myöhemmän elämän varrelta ja sitten se, että mikä nyt olisi sellaista, mikä tuntuu tärkeältä. Ja aika monelle esimerkiksi iäkkäälle miehelle on tärkeää saada laulaa maamme laulua yhdessä. Ja se saattaa myös rauhoittaa niissä tilanteissa, kun telkkarista on tullut jotakin kamalia sotakuvia ja muita, ja mitä ei sinänsä muistisairaalle ehkä pitäisi näyttää ollenkaan, mutta valitettavasti he niitä saattavat nähdä, ovat sitten huolestuneita, niin sitten saadaan jollakin tämän tyyppisillä keinoilla purettua tilannetta ja olla yhdessä hyvillä mielin, niin mikä sen ihanampaa. Et mä tuun sieltä aina hirveän virkistyneenä pois näistä kolmesta hoivakodista, jossa me teemme tätä työtä. No nyt on kaksi asiaa, että jos joku haluaa itse tutustua lisää tähän lauluvoimajuttuun tai jotenkin itsellä vaikka muistisairas vanhus, niin mitä tekee? Ja toinen on, että miten tätä saadaan edistettyä niin kuin lauluvoimaa ylipäätänsä ehkä laajemminkin tai myös niin kuin varsinkin niin kuin vanhojen koteihin niin kuin ylipäätänsä eteenpäin. Me tässä Lauluvoimaa-hankkeessa toivomme, että meihin ovat yhteydessä esimerkiksi opiskelijat tai sote-alan ammattilaiset tai musiikin ammattilaiset, jotka ovat kiinnostuneet tämän tyyppisestä menetelmästä, koska me otamme heitä mukaamme ja koulutamme ja opetamme näitä menetelmien perusteita. Ja mä oon Johanna Korhonen ja tässä on toisena tekijänä Hilkka-Liisa Vuori, joka on musiikin tohtori ja laulaja, ja meihin voi olla yhteydessä ja mielellämme otamme mukaan ja kutsumme tilanteisiin tutustumaan ja jaamme kaikkea mahdollista oppia muutenkin. Se on yksi ihan hankkeen tarkoituksista. No sitten se, että miten tämmöisiä työtapoja saadaan niin kuin uitetuksi valtavirraksi ihan normaaleihin terveydenhuollon palveluihin, niin siinäpä onkin iso kysymys, mutta me tehdään tässä hankkeessa myös sellaista kartoitusta siitä, että miten tällaisia palveluja pitäisi tarjota ja paketoida, että ne voisivat solahtaa sinne palveluvalikoiman osaksi esimerkiksi tämmöisiin hoivakoteihin. Samalla me yritämme levittää tietoisuutta, että mitä kaikkea voidaan tehdä. Mutta sitten ihan tässä saman tien kenelle tahansa ihmiselle, joka tätä kuuntelee ja katselee, joka ajattelee vaikka omaa muistisairasta läheistään, joita alkaa olla niin kuin hyvin monessa suvussa ja perheessä, kun heitä on kohta 200 000 maassa yhteensä, niin kyllä heitä on. Niin rohkaisen voimakkaasti tässä, että laula omalla äänelläsi, laula mitä tahansa. Tällä tavalla voit saada yhteyden vielä siihen vaikka isovanhempaasi, joka sinulta muuten on jo vähän niin kuin kaikkoamassa. Ja voit iloisesti yllättyä siitä, että teidän välillenne yhtäkkiä muodostuu silta. Aloita tutuilla kansanlauluilla, mieti mitkä voisi olla hänelle mahdollisia, ota suvivirsi, maa on niin kaunis, porsaita, äidin oomme, kaikki saku, sammakko, taivas on sininen ja valkoinen, tuikit tuikit tähtönen. Kokeile näitä, mutta sitten jos tiedät, että tässä on vaikka rock and roll -harrastusta, niin ilman muuta aloitat sitten rockia laulamalla, että se on ihan yhtä lailla hyvä juttu. Kokeile ja uskalla, koska se ei ole mitään semmoista niin kuin vaativaa taidelaulua eikä mitään, vaan se on sitä, että muodostetaan yhteys ihmisten välille ja siinä tapahtuu sitten jotakin suurta. Kiitoksia paljon ja sitten sinne striimiinkin tuli nyt lauluvoimaa paljon. Kiitos. Ja nyt mä olettaisin, että mulla on varmaan viimeinen haastateltava ollut tässä. Mä vähän sanon tällä ääneen, että varmasti on näin. Kyllä, ei kukaan ei jäänyt ilman. Hei, tässä oli hyvinvoinnin ja terveyden ja kulttuurin markkinat. Toi sanahirvi aina, mä en ihan varma, että miten päin se menee, mutta toivottavasti oli oikein. Ja täällä nyt näkyy, että kulttuurihyvinvointia voidaan tarjota tosi, tosi moni eri keinoin. Sieltä löytyy tanssia, sieltä löytyy teatteria, sieltä löytyy pöytäroolipelejä, sieltä löytyy musiikkia, sieltä löytyy vaikka mitä kuvataiteesta lähtöisin. Ja teillä kaikilla nyt on ollut välineet käydä tutustumassa näihin eri näyttelyasettajien palveluksiin nettisivuilla ja muualla. Mutta tästä varmaan tulee mahdollisesti tallenne tästä striimistä, eli jos te missasitte jotain tiettyjä osioita, niin seuratkaa se Uudenmaan liiton nettisivuilta, niin sinne varmasti tiedotetaan sitten mahdollista tallennetta, että milloin sellaista on tulossa. Minä olen Juho Laitalainen ja kiitos kaikille striimin katselijoille. Hei! Neljännet hyvinvoinnin ja terveyden kulttuurimarkkinat ovat päättymäisillään täällä Oodissa. Kiitoksia kaikille osallistujille niin siellä etänä kuin täällä paikan päällä. Saimme myös ulkomaisia yllätysvieraita ja aikamoista yhteistyökumppanuutta varmaan rakennetaan tästä eteenpäin heidänkin kanssaan. Ensi vuonna Uusimaa-viikkoa vietetään teemalla Luova Uusimaa, ja ensimmäinen kokonainen toukokuun viikko tuolloin on se ajankohta. Tervetuloa kaikki mukaan suunnittelemaan, toteuttamaan ja osallistumaan myös silloin. Omasta puolestani
lämmin kiitos. Mun nimeni on Tarja Haili. Mä oon juottanut tätä osittain koko päivän täällä mennen tullen. Mä toimin Uudenmaan liitossa kulttuurin erityisasiantuntijana ja olen ollut tässä muutaman vuoden Taikusydän Uudenmaan alueverkoston vetäjänä yhtenä niistä, mutta että aika paljon nyt tarkoitus on siirtää myöskin tätä omaa roolia muille. Joten omasta puolestani lämmin kiitos kaikesta. Moi moi.